Morjes. Mut on monta kertaa kysytty, että miten mä editoin mun videot. Ja, siis varsinkin sellaiset videot, joissa on useampi klippi tai pätkä. No, tässä teille lyhyt ja ytimekäs vastaus. Kuten huomaatte, mulla on kamera kytkettynä tietokoneeseen. Tämä on Sonyn oma ohjelma, eli no niin, Play Memories Home-ohjelmista. Ja haetaan tuolta noin kameralta noin videotiedostot. Ja täällä on vähän edellisen videonkin pätkiä, mutta koitetaan nyt ottaa noin tämänpäiväiset. Eli mä tosiaan kävin tuolla Alpiruusupuistossa tuossa tänään. Ja valkataan noin MP4-tiedostot tuolta noin joukosta. Ja sitten tuodaan ne tietokoneen kiintolevyllä. Suht nopea operaatio. Mä otin vahingosta yhden pätkän, mitä mä en aio käyttää, mutta ei se mitään. Sitten vaan mä otan tuolta yhdistä videoita. Mä lätkin halutut pätkät sinne. Ja tän Alppiruusupuistovideon te olette tässä kohtaa jo nähneet. Ja kuitenkin. Sitten vaan yhdistetään videot. No, se oli noin nopea. Eli se loi niistä yhden pitkän videon ja niin, se oli niin kuin noin nopea homma. Eli siinä teille lyhyt ja ytimekäs vastaus. Ja ton jälkeen niin mä yksinkertaisesti vaan muutan tiedoston nimen ja tässä mä voisin sen tässä ohi mennessäni tehdä. Eli se on toi video. Noin, ja sitten ton jälkeen niin mä vaan yksinkertaisesti lataan sen YouTubeen ja nyt on itse asiassa torstai tosiaan, niin mä ajoitan sen lauantaille. Elikkä sit niin paljon kuin 17. päivä. Ja tätä videoa te katsotte varmaankin sitten syksymällä. Ehkäpä, kenties. Tai katsotaan nyt milloin mä päätän tämän videon julkaista, mitä mä nyt kuvaan tässä. Ei mulla tässä tän ihmeempää ollut. Kiitos kun katsoit ja me palataan. Se on morjes.